vähän taiteilijaluonteita on usein korkeusoppeet ainakin perinteisesti ollut, että ehkä pykälää lunkimpia pohjimpia kavereita ainakin huupuheiden mukaan. Jos miettii, mä katson vähän kaikista YouTubesta vuoden 80 olympialaisia, jossa oli tämmöisiä DDR- ja Itäblokin tyyppejä, niin niillä oli aivan täysin väärä käsitys koko lajista. Että ne oli hirveitä voimamiehiä, mutta ei ne osannut hypätä niin juuri ollenkaan. Ja yli, uusi maailman ennätys! Komea hyppy, hieno suoritus! Että siellä tämä Bessik DDR-läinen hyppäsi DDR-ennätyksen 233. Voitti, tai hyppäsi se 236, mutta niin sosiaalisesti ei nostaneet rimaa kuitenkaan siihen 33:sta. Oli jo nostavinaan ja on todistettu, että hän hyppäsi vain 233. Niin jos tämmöisen valtiollisen urheiluohjelman, niin kuin DDR:n, paras tulos kaikista maailman, niin otettu tyypit, otettu valtava koneisto sinne taakse ja survottu niitä niin kaikilla lääketieteen keinoilla eteenpäin. DDR:ssä on hypätty 233 korkeutta. Ja sitten, jos vertaa sitä, mitä mä oon tehnyt, niin oonhan siinä ihan tehnyt kaiken ihan päin perästä. Että ne on niinku perustunut se hyppäämisen aivan väärille asioille. Eli tommoselle niinku voimalle ja konsentrisille voimantuotolle. Et silloin ei oltu edes tiedetty semmoista mahdollisuutta, että pystyisi hypätä keveydellä ja reaktiivisuudella ja nopeudella ja taidolla. Tää on suht uusi taiteenlaji, tämän tyyppinen harjoittelu.